Äläkää pojan vaan koskaan juoko keskeeräistä. Isällä näki, kuulkaa, tuli kerran 50-luvulla raakan kiljun takia. Lappajärven Halakosaaressa. Ripuli paska tanssiis housuuhin keskellä lavaa. Älä nyt kuule, valehtele. Muistatko, kuinka sun oli häjy veivata polkupyörällä seisualtas? Koko matka Halakosaaresta kotiin. Älä nyt tuolla asia nuolle niiden isästä juttele. Kuule, Laina. Pareis on vaan poikienkin tietää totuus tämän maailman ainoastaan.